Morjesta vaan ja hyvää lauantain alkuiltaa, hyvää viikonloppua. Nyt tulee video sitten ja vappu tuli vieteltyä ja nyt taas testiä tulee ja tässä tulee alkuun nyt vähän tämmöistä kauppakassivideoa nyt alkuunsa ja lähdetään katsoa mitä löytyy Budgetsportin lihaisaversiosta. Budgetsportin. Lähdetään kattelemaan mitä täältä on kassi syönyt. Täällä on Discmania, Magician. Tämmönen Discmanian kiekko. 6402. Tämmönen kiekko lähti nyt tuolta Budgetsportista. Tämmönen Discmanian kiekko, frisbee golf kiekko. Siinä on tommonen silinteri päässä ja siinä näkyy joku känikin olevan tossa lintu ja pelikortteja. Siinä on tommonen herrasmies taikuri sieltä nostaa känin hatustaan ja katsotaan sitten vielä. Täältä lähti vielä tämmönen Sensei putteri 3301 Discmania Active tämmönen putteri Sensei. Siinä on tommonen kinkkilätsä päässä, tommonen kiinalaislätsä päässä ja siinä nyt on tämmöiset kiekot tuli ostettua. Ei ollut kalliit kiekot. 9 € ne huutelee. 8,90 niin 2 kiekkoa lähti nytten. Discmania testiin. Frisbee golf kiekkoja pannaan ne sitten pois ja lähdetään kattelemaan mitä muuta täältä löytyy. Ai saakeli, kyllä kassi painaa nytten. Lähdetään kattelemaan mitä täältä on lähtenyt nyt kaupasta näin lauantai-iltaan testiin. Pitkästä aikaa tulee nyt testituotteita. Flodin Smoky Chicken Snack High in Protein Smoky Bug BBQ Smoky BBQ tämmösiä kuivalihasnackseja voi niitäkin testata kohta. Ja sitten lähti Tikkarit Klubba. On 3 makua, ananas, vädelmä ja ömenä. On vattua, omenaa ja ananas, tämmösiä tikkareita Rainbow. Tämmösiä halpistikkareita. Ja sitten lähti Pandan lakupala. Lakritsia Vaajankoskelta, tämmösiä Pandan lakumiksi. Pandan lakritsi vuodesta 1927. Semmosta. Ja sitten tästä voi miksata vaikka sitten niin on aito hedelmäaakkoset puutarhaa. 50% hedelmää, 100% makua. Täällä on mansikki, vatelma, punainen ömenä, päärynä, granaattiömenä ja mystikka. Semmosta lähti sitten. Ja sitten lähti ballerina, mustikka ballerina, ei sisällä palmuöljyä, uutuus ballerinsku, mustikka, mutsiska. Ja sitten Doritos, tämmösiä Nyf Noveau, vai mikä toi on? Doritos Flaming Hot Nacho Cheese. Onko hottia vai puhuuko lööperiä? Doritos Flaming Hot. On muka hottia vai onkohan lasten leikkiä? Joo, eikä siinäkään vielä kaikki. Nocco Carbs Company Summer Edition Mangos del Sol. On tämmösen mangon makunen Summer Edition. Tässä on 330 millilitraa, 180 milligrammaa kofeiinia. Siitä sitten ja vielä toinen puteli siitä vielä kylkeen ja sitten lähti vielä testiin. Original Long Drink brändi 5,5. On hetelmäinen ja brändyn makunen lönkero. Tämmönen brändi uusi lonkero. Tätä en ole vielä maistanutkaan, niin tääkin lähtis testiin. Vähän perjantain kunniaksi alkomahoolia ja sitten lähti tämmönen Summer 2021 American Paleale. Semmonenkin lähti tästä vielä mukaan. Ja sitten vielä viimeisimpänä, mutta ei vähäisimpänä on Indian Cheese Dip Hot. Tämmöstä Cheese Dip Hot. Tämä on tulinen juustodippikastike, niin sopii noitten näitten Doritos Flaming Hot Nacho Cheese chipsien kanssa, niin tääkin tulee sitten testi noitten chipsien kanssa, niin tämmöstä tällä kertaa nyt oli kauppakassi syönyt suihinsa, että morjens. Joo, ja nykästääs tästä heti miten sitten testiä, niin lähdetään testailemaan tämmöstä juotavaa. Tämä on Nocco No Carbs Company Summer Edition Mango del Sol. Lähdetään testaamaan tämmöstä Mango del Solia. Ja ei muuta kuin aukastaas tosta ja niskat nurin. Ja otetaan tuoksu tästä Nokosta, että miltä tuoksuu tämmönen Mango del Sol. Tämän pitäisi olla vissiin mangon makune. Hiilihapotettu, haaraketjuiset BCA-aminohapot. On L-leusiinia ja L-valiinia.
aika hedelmäinen tuoksu. Kyllä semmoinen hedelmällinen tuoksu on. Joo. Ja kyllä siinä se mangokin tuoksuu, että hyvä semmoinen mangon tuoksu. Ja ei muuta kuin sitten testataan makua, että miten se maku lähtee. Semmoinen... Joo, kyllä tässä on semmoinen mangon maku. Semmoinen kesäinen ja raikas, semmoinen hedelmällinen maku, että... Eikä kauhean makeakaan ole, semmoinen sopivan makea ja... Kyllähän tässä ihan ja happojakin löytyy, kuten röyhystä saattaa päätellä. Kyllä tässä mango maistuu ja ei ole semmoinen hirveä energiajuomamainen maku, että ihan jees, että... Tää voisi olla semmoinen... No olisiko tää nyt semmoinen 3,5/5 nyt ainakin ja... Siinä 4/5 voisi olla ehkä. Annetaan 4/5. On semmoinen hedelmällinen maku ja semmoinen mango maistuu ja ei ole semmoinen perusenergiajuomamainen maku. Että semmoinen ihan jees. Oikein hyvää pakkaskylmänä, niin voisi olla semmoinen 4/5. No niin, ja tästä lähtisi tämmönen nyt alkustartteriksi tästä vähän ruokahalun herättäjäksi. Vähän herätellään sitä ruokahalua, niin lähdetään maistelemaan vielä tätä sitten tähän videolle. Kuivattu ja savunmakuinen broilerin liha snacks. Joo, tämmönen kuiva liha smoky chicken snack. Smoky bug. High in protein. Lähdetään testailemaan. Onko tässä mitään savuista PPQ-makua? Maistuuko känältä? Saadaan tämä pussukka auki. Tässä semmonen kanamainen tuoksu on. Otetaan tämä nyt pois täältä, ettei tule vahingossa syötyä tätä. Heitetään se hemmettiin sieltä ja... Kyllä tässä hyvä semmonen känän tuoksu on ja aavistus semmoista savuisuuttakin. Ja kurkataan miltä näyttää. Tämän näköistä settiä siellä sisässä on. Ja lähdetään maistamaan miltä maistuu tämmönen kananmakuinen ja savuinen chicken snacks. Tämmönen proteiinisnäkki, tämmönen kuiva liha. Oikeakin herkullista on kyllä tämmönen savuinen maku ja ei kauhean sitkeitä, että aika semmoista pehmeetä. Kun monesti nämä kuivalihat on aika sitkaita, niin tää ei ole semmoista sitkeitä, taas semmoista aika pehmosta. No, oikein hyvä savuisuus on ja tosi hyvä makuisia on. Annetaan 4/5. On oikein hyvä savun maku ja kanalta maistuu ja semmoinen mukavan suolainen maku. On semmoinen hyvä suolaisuus ja sopiva suolaisuus ja hyvä savuisuus ja känä maistuu. Kyllä tälle voisi antaa 4/5. Morjes! Tämä ei ole niin. Tämä on vähän haastavaa tästä. Aivan kautta kyllä polttaa, silmät vuotaa, suu on tulessa, kielen kärki on siis... Mihin mä tunkisin tän kielen, kun tää polttaa niin paljon? Kieli on ihan mutkalla, kielessä ei ole mitään tuntoa. Älä ota extra hottia burgeria tuolta Charillosta. En suosittele extra hotti-burgeria. Hitto, mä en oo tästä puoliakaan vielä syönyt, niin kyllä polttaa. Polttaa uskomattomasti. Siis jotain silsaa tossa on. Semmoista salsakastiketta, salaattia, pihvi. Mutta juman kautta tää kotti sen extra hotti tulisuudella, niin juman kautta kun polttaa. Nenä vuotaa, nenä valskaa. Toi kielen kärki. Mihinkä ton kielen kärkehen tunkisi, että tää ei polttaisi niin paljon? En suosittele ottamaan extra hottia. Nyt on kyllä semmonen silipäävaroitus, että kyllä heikompaa hirvittää, että odotan innolla sitä seuraavaa aamua, että nyt alkaa vähän jo vatsassakin polttaa, alkaa pikkuhiljaa siirtyä tuo poltettuille vatsaan. Tuntuu ikävältä, mutta katsotaan miten aamulla sitten, että onko hoosianat kun menee saniteettitiloihin, että eipä hän tarvitse miettiä, että minkä virren sitä aamulla veisaisi, että onko virsi 666, kun kyllä on aamulla virret valmiina, että kyllä voi varpusparvet olla kylässä huomenna, että
Kyllä on chilipäävaroitus, että en suosittele tuohisuille. Morjes. No niin, ja lähdetään testaamaan tämmösiä. Tämä on vegaaninen, tuollahan se lukee yläkulmassa vegaaninen. Tämä on Mäläkö. Aito hedelmäaakkoset puutarha. 50% hedelmää, 100% makua. Vain luontaisia aromeja. Aakkoset, aito hedelmäinen makeiset sisältävät 50% hedelmää, antaen raikka ja luonnollisen hedelmällisen maun. Pääainesosana käytämme hedelmää, näin karkeista saadaan todella mehukkaita. Omenan ja päärynän mehupohjainen makeis luontaisilla aromeilla. Täällä löytyy sitten mustikka, vatelma, punainen ömenä, pierynä, granaattiömenä ja mutsiska. Ja lähdetään aukaisemaan tätä pussukkaa. Ja aikas hedelmäinen tuoksu on ja lähdetään maistelemaan. Tässä on nyt vaikea nähdä, että mikä on mitäkin. Olisikohan tämä mansikki? Lähdetään testaamaan nyt, onko tämä sitten mansikin makuinen. Joo. Kai se mansikka maistuu. Ihan hyvä, ihan hyvä. Mansikka maistuu, joo. Ei ole semmonen liian semmonen keinotekoisen makuinen. On tosiaan vegaaneillekin sopiva pussi tämä. Uutuus, aito hedelmäinen. Sitten pitäisi katsoa toi vatelma, mistä se vatelma löytyy, että mikäs tässä nyt on sitten vatelma. Onkos tämä nyt sitten, onks tää nyt sitten toi, tästä on nyt paha mennä sanoa, kun ne on niin samannäköisiä. Onks tää nyt tää granaattiömenä? Olisiko tää se granaattiömenä? Ei sekään paha, ei ollenkaan pöllömpi. Entäs mutsiska? Se pitäisi vielä löytää. Ne on nyt kyllä aika samannäköisiä. Tästä on nyt kauhean vaikea mennä sanoa, että mikä on mikäkin. Onks tää nyt sitten se mutsiska? Elikkäs mustikka. Joo. Joo, ihan herkullinen, ihan hyvä. Sitten olisi vielä päärynä pitäisi löytää. Mä nyt koitan täältä suurin piirtein maistaa kaikkia. Se oli ihan ok toi granaattiomena ja mustikka. No. Pierynä. No, ihan hyvä sekin. Ei pöllömpi. Ihan maukas karamelli. No sitten olisi vielä toi, mikäs tää nyt on, punainen omena. Se pitäisi täältä vielä löytää. Tää on nyt kauhean vaikeeta tietää mikä on mikäkin. Nyt koitan täältä löytää. No. Joo. Tässä on semmonen omenan maku. Omppu maistuu ja aika raikas. No. Ihan ok pussi, ei nyt mikään maata mullistava, mutta sanotaan semmonen 3,5/5. Tää on ihan semmonen keskivertopussukka, että ihan semmosia hedelmäisiä karssuja. Kyllä tää nyt semmonen 3,5/5. Ihan jees, morjes.